Tää tuon bökkäri. Joo. On joo. Osu enää kun tuo äänen vai mennä. Tossa on muuten lisää rokettia. Joo. Vie. Osu. Mä katon meidän taakse, ettei tuu. Ostelua. Joo. Vittu se. Se on ihan viimeisillä, ihan viimeisillä, se on samaa puulla edelleen. Downi, downi, downi! Mitä se toin? Nyt on pakko mennä. Mulla ei enää... Osta armori. Ei kun toi ammu. Osta tosta. Mulla ei. Mulla on täydetty. Vase. Iso, pitää mennä pois siitä. Vittu, pitää mennä pois tuosta. Mm. Saaks hän ylös? Joo. Eikä. Ne on ihan... Tässä.